No niin, tervepä terve meikäläisten. Nimi on Jon Tuloks ja tervetuloa mun video pari. Tää video aiheena on Jon Tuloksin joulukalenteri hashtag 15. Joulu. Ajatelkaa. 15. Se olisi kohta jouluovella. Tänään ei lähde ihan saman kalenterilla. Sillä ei ole mitään väliä, että millä aloittaa tämän päivän kalenteriin. 15 tosa. Luukkuja on. No. Yhdeksän luukkua. Odotas vielä. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän. Joo, 9 lukua. Joo. Se olisi sitten moro.